Joo. Siellähän työhommat jatkuu ja nyt siinä on noita keloja. Keloja tuli. Vapoja alkaa nyt olla päässyt tuosta kassailemaan. Pikkuhiljaa ruvetaan tästä kassailemaan settejä läjiä ja näin. Niin. Tosiaan. Sitten tässä on tänä päivänä niin spintupesenä hyllyn laittanut kuntoon. Siinä on slow sinkkiä, sitä vaikka fast sinkkiä löytyy, disco, slow sinkkiä, disco, fast sinkkiä. Sitten spin to play flashia. Se on kansa tehokas peli. Sitten supernaturaali spin to playsta, niin naturaalista tämmösiä ärsykevärejä on tullut. Siinä on kansa hyvän näköinen. Ja spintupeliitsiä löytyy. Liitsiä, minnovia. Kyllä on spintupe jumppia. Norttia löytyy. Spintupe norttia, artikkia. Sitten kun siihen tullut sitten ne uudet. Vielä uutuustuotteet, mitä tullut tuossa kevään aikana. Eli 4way ja sitten spintupe snake tail. Ja kyllä sitä hyvät setit on vielä luvassa, että ei siinä mitään. Joo, teillä harjoitukset jatkuu ja tässähän oli yhdessä vaiheessa tämä setti, niin se oli niinku verkkokaupasta niin loppu. Nyt sitä suapi tuo sieltä. Nyt saa, nyt saa, nyt saa. Ja tähän tullaan liukuhihnalta tätä tavaraa koko ajan tällä niin homma toimii ja siinä on tuossa settiä lähdössä liikenteeseen ja siinä ottelee jikit ja settiä menee ja settiä tulee, mutta nyt sinne saatiin taas tavarata sen verran, niin pystyy taas tilailemaan ja tässä niinku hihnasta pyörii koko ajan, että minä väännän koko ajan tässä menemään ja sieltä voi nyt ihan kaikessa rahassa ruveta tilailemaan. Tiellähän jikisee, ne pikkuhiljaa on tässä kassatu. Se tullaan ihan täätteen tuosta nyt ja kaikki mahdolliset värit löytyy tieltä, mitä vain voi suoha ja sairat löytyy siitä ja se on Savon laajin Mikados pintupäivävalikoima löytyy tieltä sitten. Asuahan tässä kaikki hyllyllä. Joo, sehän päivä polukassa tuo asia. Körrytellään tässä. Körryttelin kotiin päin ja tuossa tuli tosiaan mieleen, kun tuolla noita settejä on nyt kasannut ja niitä on hyvin mennyt ja näin. Ja se johtuu just siitä, että siinä on tehty kaikki valmis, niin kuin näperitty, että ihmisen ei tarvii mennä, kun sinne jäljelle tosiaan tehdä reikäröitä pilikin meni. Semmonen vaan myypi, se palvelu myypi asia, se on niinku eihän sen parempaa asiakaspalvelu voi olla kuin että sen saat kaiken valaaminen kättä. Ihminen on vähän nykyaikana kun on monen niin elämä on hektistä, niin siitä haluttaa maksaa sitä vaivasta, että niinku että siinä ei tarvii itse miettiä ja pii pähkällä, vaan sulla on valmis setti, jolla sä lähet kalla ja näin pois päältä. Siinä on vähän niitä syitä, että minkä takia ne menee kaapas tuommoiset, kun niitä tekee ja myyvi, niin ja siinä tullu sitten toinen niin setti sitten myyntiin semmonen muuten samanlainen, mutta ilman vappa, että pystytty niinku jikeillä ostamaan ja niissä tullu taas ne värikoukut ja koukut ja näin edespäin ja varmaan siinä yhdessä setissä on siinä on 10 ehkä jikiä, 5 neljä väriä ja sitten niille varaajikit ja koukut ja pelit ja pensselit, mutta se on suunnattu sitten taas niille, joilla on tuo vapaa, mutta haluavat pelkkiä sitten jikejä ostaa, niin semmoinen toimiva setti ja toimivat värit ja näin edespäin. Mutta kyllä, ei tässä mitään. Kovasti on
on tykännyt olla työssä ja monekearilla ja ei siinä muu mitään muuta kuin porskuttelilla voi ja tekee tosiaan se rentous ja se työilmapiiri on niin rento niin kuin olisi kotona, että se vaan pikkuvaata ja näin, että se ei ole semmoista niin kuin niin sanottua pilikun viilluta, että ja näin nikkästi, niin se homma, silloin semmonen homma toimii. Mutta eihän tässä kuulla ihmiset sen kummasempia, että palaamme taas asiaan ja jatketaan.